Indika, hienoa, että pääsitte paikan päälle. Ja tähän taitaa olla muuten ensimmäinen kerta, kun te olette esiintymässä täällä Kaivarissa, vai pitääkö paikkansa? Joo, näin on. Ollaan kyllä oltu täällä aikaisemmin vuosina seuraamassa. No siitä itse asiassa piti kysyäkin, että milloin te olette viimeksi ollut tuolla yleisön joukossa? Mä oon tainnut olla silloin, mikäköhän vuosi oli, kun oli Shakira? Sitä taitaa olla 2 vuotta. Joo, 2 vuotta sitten. Silloin me oltiin molemmat. Muistatteko te vielä sen tungoksen määrän, mikä tää oli sillä? Oliko semmoinen ollut, että vitsi, me halutaan kerran olla vielä tuolla lavalla esiintymässä? Oli ehdottomasti. Niin, mutta on tietty siinä yleisönäkin, jolloin on tietty kiva fiilis, kun on hirveän ahdasta ja kaikki rypevät maassa tai istuu nurmikolla. Et molemmissa on hyvät puolensa. Meillä on semmoinen tilanne Samin kanssa, että me on otettu muutamia tämmöisiä kesätuotteita. Ja tarkoituksena olisi, nyt jos vaikka toinen pitää, niin toinen voi kirjoittaa ensin. Että mä saisin teiltä molemmilta nimmarit siihen. Ja me pistetään jakoon ensi viikon maanantaina meidän aamushoussa sitten kaikki nämä tavarat, mihin me on saatu artistien nimmarit. Eli kaikilta artisteilta saadaan kyllä. Toivottavasti saadaan vielä muiltakin teidän bändin jäseniltä. All right! Kiitoksia ja hei, erittäin mukavaa keikka kesää ja hyvää konserttia. Kiitoksia. Samoin. Kiitos.
tähti taivaalla, mustan rahat.